Jaakko Keso tässä, moi. Mulle journalistisen videoblogin tekeminen on tapa tyydyttää mun uteliaisuuden nälkääni. Eniten mua kiinnostaa yhteiskuntaan ja kulttuuriin liittyvät asiat. Mä haluan tutustua niihin, oppia lisää ja jakaa myös tutkimusretkiäni muille. Mä kuljen usein kamera mukana ja tallennan spontaanisti tilanteita. Mä en halua tehdä juttuja kivasti valaistusta kotihuoneesta käsin, koska täällä eivät tarinat synny. Mun mielestä maailman meininki tapahtuu tuolla ulkona. Se on vieraissa paikoissa, yllättävissä tilanteissa ja kaikkialla, missä jaksaa raaputtaa vähän pintaa syvemmälle. Mun mielestä Suomessa on liian vähän kansalaisjournalismia, ainakin vlogimaailmassa. Se on kuitenkin arvokasta työtä, koska ruohonjuuritason reporterit voivat avata asioita sellaisella joustavuudella ja tyylillä, johon välttämättä isot uutistalot eivät pysty. Yle Folk on mainio alusta kansalaisjournalismin elävöittämisellä. Mielestäni innokkaita tekijöitä pitää tukea, ettei heidän vimmansa laannu. Sen takia minä haluan tehdä juttuja Folkille. Nähdään videoilla.